Vuossatain linna ylväs, sen seinät sammaloituneet ja vanha portin kylväs. Sen ympärillä aukenee kaupunki laaja suuri, ja Uuras salmin sinisin ja Havin harmaa muuri. Vierellä vanhan museon on Knuutinpojan kivi ja torni kellotapulin, myös puinen talorivi. Nää kadut salaperäiset ja holvit Pässin linnan vois paljon meille kertoa, sanella voiton hinnan. Meidän rakas vanha Viipurimme. Aina Torkkeli Knuutinpojan ajoista alkaen on se saanut kokea monet kovat, jos ilotkin. Keskiaikaisesta markkinapaikasta on se vuosien vieressä kasvanut kauniin Karjalan pääkaupungiksi, jonka kujilla ja toreilla on vallinut iloinen vilkas hyörinä. Kaivatemme katujasi muistelemme, sinä vanha kultainen kaupunki. Ajatuksemme vielä leikkivät pienten puutalojesi sokkeloisilla pihoilla, ja unemme sinun vanhoja katujasi tarpovat. Mutta et vain vanhana ja historiallisena sinä mieliimme jäänyt, vaan vilkkaana nykyaikaisena teollisuuden ja kaupan kaupunkina sinua muistamme. Satamissasi lastattiin ja purettiin touhuten aamusta iltaan, sillä Uuraan salmen kautta johtivat suuret kauppatiet laitureittesi luo, joissa kotoiset Saimaan tervahöyryt saivat tehdä tuttavuutta suurten valtameren takaisten sukulaistensa kanssa. Uusi moderni Viipuri, leveine valtakatuineen, mahtavine puistoineen ja uusasiallisine rakennuskompleksseineen, puhui omaa vakuuttavaa kieltään siitä vilkkaasta elämän rytmistä, joka kaupungin suonissa sykki. Siitä päättäväisestä pyrkimyksestä eteenpäin elämään, joka nosti Viipurin toiselle sijalle maamme kaupunkien suuruusjärjestyksessä. Maakunnan uskonnollisen elämän keskipisteenä oli Viipurilla vanhat perinteensä. Siitä puhuvat nimet sellaiset kuin Mustainveljesten katu, Piispan katu, Harmaitten veljesten katu ynnä muut. Ja monet pilviä kohti kohoutuvat kirkon tornit kertoivat siitä, ettei Karjalan kansa ole Jumalansa unohtanut.
Historiallisille valleille oli Karjalan taiteellisia saavutuksia vaalimaan rakennettu taidemuseo, jo sinänsä taideteos, ja mitä sopivin tyyssiä kaikelle sille kauniille, minkä Karjalan laulavat lapset olivat luoneet. Mitähän kaikkea voisivat kertoa Monrepoon iki-ihanan puiston vanhat puut. Monta iloa ja monta surua on niittenkin siimeksessä eletty. Monet lemmenvalat vannottu ja monet pettymyksen kyyneleet itketty. Nyt on sekin vain muisto monien muiden joukossa. Niin, muisto sinä olet meille kaikille, sinä vanha kultainen Viipurimme. Vaan kun kohtalo meitä kovin kourin koittelee, niin kaunis Karjalamme Suomen surut soittelee. Itkien emme sinua muistele, vaan uuden kauniin elämän toivossa, koettaen itse kukin säilyttää ne perinteet, jotka sinun hellossasi Viipuri saimme.